Suomen tapahtumien aikoihin Ruotsiin kuului Etupommerista tämä kartassa näkyvä pohjoinen niemimaa. Täällä oli myöskin, mikä kannattaa muistaa, Greifswaldin keskiaikainen yliopisto, mitä me emme ehkä aina suinkaan tiedä. Pommeri tarjosi tietysti tarvittaessa sillanpää aseman mahdollisille operaatioille Saksan suuntaan. Ja tällainen tilaisuus tuli 1757, jolloin Ruotsi liittyi sotaan Preussin kuningas Friedrich II vastaan. Tätä Pommerin sotaa, ensimmäistä Pommerin sotaa, kesti vuoteen 1762. Suomalaisia joukkoja oli mukana, ja kuten sodassa yleensä tuolloin ja vielä myöhemminkin, taudit tappoivat enemmän kuin varsinaiset sotatoimet. Se hyöty sodasta kuitenkin oli, että sieltä palaavien sotamiesten mukana perunanviljely levisi myös Suomeen. Aber ich weiß es doch besser. Minä söin kartoffeleita jo pikkutyttönä Riiassa. Pitää olla syvä kuoppa. Hetyä. Pommerin omenat istutaan rivin baon pohjalle. Mamseli hyvä. Juunas on oikeassa. Uudelleen Ruotsi sekaantui Keski-Euroopan sotiin 1805, jolloin Venäjä, Itävalta, Englanti ja Ruotsi solmivat niin sanotun kolmannen liittokunnan Ranskaa vastaan. Liittokunnan sota oli kuitenkin siinä mielessä aika lyhyt, että jo vuoden 1805 lopussa Napoleon voitti Austerlitzissa, minkä jälkeen Itävalta solmi rauhan Ranskan kanssa, mutta vastaavasti Preussi liittyi sitten sotaan. Ja tästä oli seurauksena se, että Napoleonin armeija marssi Berliiniin ja täällä Napoleon julkaisi kuuluisan Mannermaa-sulkemuksen. Seuraavana vuonna kesällä 1807 Venäjä hävisi Friedlandin taistelussa ja sen jälkeen Venäjän keisari Aleksanteri I oli halukas neuvotteluihin ja Tilsitissä solmittiinkin Venäjän ja Ranskan välillä sopimus. Sen tavoitteena oli saada kaikki Euroopan vallat Englantia vastaan ja Venäjä sai tehtäväkseen taivuttaa Ruotsin tähän rintamaan. Ruotsalaisille liittokunnan sota, tätä voisi nyt kutsua sitten toiseksi Pommerin sodaksi, oli myöskin tappiollinen. Kuningas Gustav Adolf johti itse joukkoja, mutta hän ei ollut mikään sotapäällikkö, vaikka ihailikin Karle 12. Tämän niin sanotun toisen Pommerin sodan tapahtumiin osallistui myöskin suomalaisia joukkoja. Siellä oli Suomen kuninkaallinen tykistörykmentti, jossa oli 135 miestä ja sitten pari tuhatta sotamiestä Porin ja Uudenmaan ja Turun rykmenteistä. Haavakuumetta minä eniten pelkäsin. Ranskalaiset jo välillä valloittivat Pommerin, mutta sitten vetäytyivät Venäjän painostuksesta. Ja huhtikuussa 1807 Ranska ja Ruotsi solmivat aselevon. Gustav Adolfin asennetta kuvastaa se, että sen jälkeen, kun Venäjä ja Ranska olivat tehneet sopimuksen, niin Ruotsi tai oikeastaan kuningas itse lopetti aselevon ja hän jäi näin yksin sotimaan Napoleonin suurta armeijaa vastaan. No voidaan arvata, mikä oli tästä tulos. Ruotsi sai kyllä Englannilta apua, mutta se ei pitkälle riittänyt ja kuningas joutui käytännössä katsoen häntä koipien välissä pakenemaan Ruotsiin. Ja vain ylipäällikkö Tollin neuvokkuuden ansiosta saatiin Ranskan kanssa sopimus aikaan ja 10 000 ruotsalaista sotilasta kuljetettua kotimaahansa. Ja tähän oikeastaan Ruotsin Pommerin tarina loppui, koska Ruotsi ei näitä Pommerin alueita enää tämän jälkeen saanut. Rügeniltä! Millaista siellä oli? En tahdo Everstille valehdella.